Moi, mä oon Golden Pet Shops, mä oon uusi täällä YouTubessa. Tää on siis mun eka video. No, mut silti. Mä esittelen nyt tän uuden petsin. Siis, mulla on aika vähän petsejä entuudeltaan, mut siis nyt tästä tulee ainakin yksi muu petsi. Tää on poni ja mä sain tän tänään yllätyspakkauksessa. Siis, mä tässä niinku sanoin, mä taas kun tässä tulee. Se on tämmönen poni siis, ruskea. Tai vaaleanruskea tai semmoinen. En mä tiedä miten tätä kuvailisin, mut silti. Tää on tämmönen Juut. Eli siis siinä. Petsi siis. Niin, ei edes muuta ollut, mut hei. Mä toivon paljon suppaa ja joo, elikkä sitten moikka!